Olen Leena, eläkkeellä oleva entinen anestesiasairaanhoitaja. Suomen seniorihoiva kiinnosti minua ja huomasin, että meidän arvot kohtaavat. Se on ehdottomasti ehkä yhdellä sanalla sen merkityksellisyys ja tärkeys. Ja että voi niin kuin olla toiselle avuksi. Seniorityössä on erittäin tärkeää, että heille on aikaa riittävästi. Että se on mahdollisimman kiireetöntä. Omassa työssäni se toteutuu sillä tavalla, että vaikka mä tietäisin, että siellä odottaa myös niitä töitä ja tehtäviä, olen ainakin ensimmäisen 15 minuuttia mahdollisimman läsnä heidän kanssaan. Ja sitten vasta käydään läpi se, että mitä mä muuta sitten tekisin. Ja siihen kuuluu paljon erilaisia kodin töitä, ruoanlaittoa, pyykkihuoltoa, ihan kaikenlaista. Tunnet ihan oikeasti, että sä teet tärkeää merkityksellistä työtä. Suosittelisin henkilökohtaisen avustajan työtä kaikille, joilla sydän sykkii seniorityölle.